Oista se ihan oikeesti. Ei kyllä viiti kyllä katkaista tällä. Katkaisee tuo, mikä meni se valkoinen juttu, niin ei enää toimi. Ei muuten toimi enää. Mä laitan kasettisoittimesta vahingossa katkaisin ne kaikki. Ei vittu tuo sun kanssa. En mä kuva mitään. Et varmaan. Remonttikuvia. No tässä vähän puhaleltiin sisään ja ihan hyvässä kunnossahan tää oli. CD-mekanismikin näkyy. Nyt laitetaan tää paska kiinni. Kasettipesäkki on hyvässä kunnossa. Ihan hyvä soiti on. Hyvä soiti on. Näytäpä toisella puolella, se on tumppari. Ihan hyvässä kunnossa. Tässä on sellaiset muovivaihtokuoret, että saa mekanismia laittaa. Mikäs tämä perustus sitten on? Viu. Kriminaali. Kahto kertaa mun soitin. Sinne tulee auksit, kaiuttimet, tohon tulee radioantenni, erimaalainen radio on tässä ja sitten tossa on se Pinis-radio. Niistä kuuluu vähän tosta suomalaista radiotaajuutta. Ja tässä on tää soiti. Etu. Täällä on CD tässä. Joo, on 50 senttiä maksaa ja ihan hyvässä kunnossa on. Tuu radio, CD, auksi ja tape. Kyllä jumputtaa. Kasettitekkeni on tässä. Ei se kyllä 50 senttiä maksaa 20 asti kavereita. Näin se vähän huijata. Kahtokee kukan kuvaa tuossa. Esittele nyt. Onko sä nyt millainen poika sä oot? Tää on hyvä Class 1 Laser Group. 60 wattia. 230 volttia. 50 HC. Mikrohivisysteemi. Modello LCV. Ihan hyvä soiti. Suppariakin huuattaa. Tässä on sitä kovaa musiikkia. Kasetit on kovia. Tuonne vaan pyörimään tänne kasettidekkeniin, niin kyllä pyörii. Täältä kuuluu kaiuttimen kautta. Kauhea jumputus kuuluu. Näin, et näin. Sensuroitu. Ihan hyvä tää soiti. Eikä musiikki. Tätä on mukava rämpätä. Tohon saa kullatun kuulokke. Heippa. En laita mitään asiaa enää teille. YouTuben katsojille. Ei oo enää mitään asiaa. Heippa. Heippa. Ota. Sano jotain viksua vielä. Sinä tuupa paska. Siinä on pötsi.